Missä mopokerrossa se on? Olitko sä myös mopokerrossa? Mopo, kuule. Vittu. Kuuletteko tai tule tänne kertomaan, eikä siellä hyppi, kun ei ne niitä. No niin, no kerro, mikä? Vittu. Hells Angels. Hells Angels. Mikä kerro? Minä vuonna? Minä vuonna sinä et on vittu syntynytkään silloin. Mikä vuosi? 78-83. Helsingissä. Ankeahan pedon. Oli ollut Hells Angels. Hells Angels. Perkele.